Morjesta. Nyt olisi luvassa tämmöistä omaa kivaa. Eli tätä testiä ei mulle kukaan ole ehdottanut. Eli mulla on tuo tuommoinen Redatsin tasapainotuskone ja tässä meillä on kuluneita renkaita. Me kokeillaan, että minkä verran näihin on tullut epätasapainoa näihin renkaisiin. Ihan ton kulumisen takia. Eli tässä meillä on tämmöiset suhteisen tasaisesti kuluneet renkaat. Näissä nyt ei hirveästi ole heittoa, eikä, tai no, on sisäreunat näistä on pikkasen enemmän kuluneet kuin ulkoreunat, mutta suhteisen tasaisesti kuluneet kumminkin nämä. Sitten verrataan tähän. Tämä on niinku aivan ääritapaus, eli tämä ei ole ulkosyrjä tästä, ei ole kulunut oikeastaan ollenkaan. Sisäsyrjä on aivan kulunut. Eli tässä oli kamperissa heittoa. Kuten näettekin, niin tuo sisäkulma tuolta on kulunut. Tämä oli niin kuin oikealla edessä. Tämä vanne näköjään. Ja nämä oli myös etuvanteet. Näillä siis ei täryttänyt yhtään missään nopeudessa. Eli mä veikkaan, että näillä on niin kuin heittoa maksimissaan 20 grammaa tai jotain semmoista. Katsotaan, kohta se selviää. Ja tämä täryytti, mä en muista täryttikö tämä jo 80 vauhissa, mutta ainakin jo kovemmissa nopeuksissa. Eli jos on oikein pahasti epätasapainossa renkaat tai vanteet, niin sitten alkaa täryttää sitä 60 ylöspäin. Ja jos on vaan oikein vähän niin kuin heittoa tasapainossa, niin sitten alkaa täryttää rattia vasta jossain yli saannopeudessa, eli vaikka saas 20 voi alkaa täryttää vasta tai satasesta jossain semmosessa. Mä veikkaan, että tuolla on noin 20 grammaa maksimissaan ja tuolla on sitten enemmän, mutta katsotaan. Mua ihan niin itteeni kiinnostaa. Ja täällä on lisääkin näitä testiversioita, jos haluaa kokeilla, että minkä verran nuilla sitten on heittoa. Kun mä en muista, että mikä noista mulla nyt oli näistä siellä ees vasemmalla, niin mä en tähän sitä viittinyt ottaa. Mutta kyllä mä veikkaan, että tästä se johtui, se täryytys, koska tää oli kulunut niin epätahaisesti ja ne muut oli kulunut huomattavasti paremmin. Mutta juu, lähdetään testaamaan noita tosta. No niin, siellä olisi vanne paikoillaan. Ja mä veikkaan, että tänne tulee maksimissaan 20 grammaa heittoa. Mut katsotaan. Mä veikkaan, että maksimissaan 20 grammaa. Niin kuin yhdelle yhteen painokohtaan. Mut katsotaan. No kymppi ja kymppi. Mä veikkaan, että maksimissaan 20. Eikä puolet vähemmän. Elikkä täällä, eli tuo 10 grammaa, se ei vaikuta vielä mitään. Eli näillähän on minipaino, minkä tänne voi laittaa. Niin täällä on, mistä mä nyt löydän sen? Tää on niinku 5 grammaa. Eli käytännössä tämän maksimi tarkkuus, mihin tää pystyy tasapainottaa, on 2,5 grammaa. Eli pystyy laittamaan tai vähentämään jo se 5 grammaa. Eli tällä ei pysty ihan mihinkään gramman tarkkuuteen tasapainottaa. Semmoisiakin vehkeitä on, millä pystyy, mutta niitä ei käytännössä tarvitse vanteiden kanssa ikinä. Koska niissä on niin paljon toleranssia kumminkin, ennen kuin se alkaa tuntumaan se epätasapaino ratissa. Ja jos sulla takana olisi, vaikka sulla on aika paljonkin heittoa takana, niin sillä ei ole niin väliä kuin et sä tunne sitä ollenkaan. Kyllä se niin kuin täryyttää jollakin lailla. Voi tuntea penkissä, että kun se on oikein niin kuin kierros vaikka takavanne, sen kyllä tuntee, mutta sillä nyt ei ole niin merkitystä kumminkaan takana sitten kuin edessä. Eikä jos mä nyt jotain sanoisin, niin takana saa olla heittoa moninkertaisesti eteen verrattuna ennen kuin se huomaa. Mutta juu. Nyt tämä oli niinku, mä testasin tämän suoraan tästä vaan, en mitannut painojen paikkoja. Eli tämä oli niinku tavallaan peltivante
tasapainotus nytte. Kokeillaan merkata ne painot tuolta ja kokeillaan uusiksi. Mä tiedän, että sillä nyt ei ole varmaan mitään merkitystä, mutta kokeillaan nyt kummiskin. Niin. Ihan vaan huvin vuoksi täältä. Eli tässä meillä näkyy tuo eka paino. Tuossa. Ja toinen painokohta meillä olisi tuolla. Eli nyt meillä on merkattu nuo painot tonne. Eli nyt tämä kone tietää, missä kohtaa meillä on painot tuolla. Kokeillaan uudestaan. En mä usko, että tämä mitään vaikuttaa, mutta katsotaan nyt kummiskin. No joo, onkohan se nyt vähän näköjään vaikutti. Kokeillaan vielä uusiksi. Mutta kumminkin se tavallaan maksimi heitto, se oli kumminkin sama. Eli siellä oli 20 grammaa ja nyt siellä on taas 20 grammaa. Eli siinä nyt ei periaatteessa ole merkitystä, että mitä tyylillä mä tämän mun testi nyt tällä kertaa tee. Eli tässä oli niinku heitto se 20 grammaa yhteensä. Mä veikkasin, että 40 grammaa niin olisi vielä se olisi niinku maksimi. Minkä niinku, tai sen niinku huomaa, jos 40 grammaa on, niin semmoista huomaa kyllä jo. Mutta 20 grammaa ei kyllä huomaa näköjään. Se nyt on todettu. No heitän seuraavaksi tämä tonne. Ja katsotaan, että mitä tuo vaikuttaa. Sitten lopuksi heitään tuo. Ja mä veikkaan, että tossa on vähän enemmän heittoa jo. No joo, sitten tämä seuraava. Tämä on kyllä vähän törkyneen, mutta no ihan sama. Niin joo, mun tää tämä tämmönen laaseri tähän vehkeeseen. Tää sopii suoraan muun muassa näihin Redatsin tuotteisiin, niin tuota tätä nyt tästä ajattelin samalla mainostaa. Tämä on tosi kätevä värkki. Tää on saa ihan Suomesta suomalainen tuote, niin tuota jos kiinnostaa ostaa, niin laittaa hakuun vaan Palance laser. Niinku yhdyssana tuo noin. Laittaa tuon vaan Google-hakuun, niin löytyy, jos tämmösen haluaa ostaa. Mutta voin kyllä suositella. Tää oli joku, oliko se 50 euroa tai jotain semmoista. Tuo on kyllä näppärä laite. Mutta juu, jatketaan tätä hommaa nyt. Katsotaan, minkä verran täällä on heittoa. Ainakin moskaa lentäessä, ei muuta. No juu, täällä oli tuo 20. Mitä mä nyt ajattelinkin, maksimissaan ne 20 on heittoa. Tässä on heitto se 35, eli jos mä olisin itse saanut päättää, niin olisi saanut maksimissaan 20 ja 20 esimerkiksi. Eli maksimissaan 40 grammaa. Ja sen huomaa, jos menee tää yli 20 grammaa, niin sitten sen kyllä huomaa jo. Tämä voin sanoa niin kuin omasta kokemuksestani. Tuossa kyllä voi olla 5 grammaa tota kaiken maailman moskaakin tuossa noin tuossa, että sekin voi tietysti jonkun verran vaikuttaa tähän lopputulokseen. Mutta juu, näillä siis ei täryttänyt yhtään missään nopeudessa näillä kahdella. Juu, sitten mennään tähän. Mä veikkaan, että tässä on jonkun verran enemmän heittoa. Saa nähdä. Mielenkiintoista. No joo, sitten olisi tämä. Tämä erittäin pahan näköinen. Seuraavana vuorossa. Tämä vähän itteenikin kiinnostaa. Merkitään nämä painojen paikat nyt tänne, kun laitettiin tuota siihen aikaisempaankin. Juu. Laitetaan pyörimään vaan. No ei tuo ainakaan kierrossa ottua, vaan erittäin hyvän näköisesti meni. 15 grammaa vaan, mitä ihmettä. Elikkä täällä nyt oli pakosti jotain muuta vikaa tässä renkaassa. Elikkä tämä nyt on aika hyvin tasapainos vielä. Elikkä tässä oli joku kudosvaurio tai jotain muuta semmoista. Katsotaanpas. No joo, tässä kyllä tämä kohta on ihan hirveän korkealla tästä, heti niin kuin huomaa silmällä. En tiedä, huomaatteko te.
Joo, siis tämä on aivan siis täällä ei ole mitään pintaa tossa. Ja tässä on pari milliä pintaa tossa kohtaa. Ja juu, tässä on tää rengas on aivan pilalla. Kattokaas nyt. Joo, tää rengas itessä on aivan pilalla. Ja sen takia tämä täryytti rattiin. Eli tällä kertaa se ei johtunutkaan epätasapainosta, vaan se johtui, että tuo rengas oli kerta kaikkiaan vaan pilalla. Ja sen takia se varmaan olikin mennyt näin pahaan kuntoon tämä rengas näköjään. Eli tuolla jotain kudosvauriota tai jotain tuolla rengas vaan itsessään. Mutta justiin semmoista. Tulipa sekin nyt selvitettyä. No joo, kokeillaan nyt vielä varmuuden vuoksi. Mä yritän etsiä tän pariin. Eli tämä nyt oli oikealla puolella edes. Mä yritän etsiä tän pariin, mikä oli tämän kanssa vasemmalla puolella. Että jos se olisi epätasapainossa niin paljon, että olisi siitä johtunut kanssa täryytys. Se on joku noista. Kokeillaan ja katsoa vielä se ja opetaan tämä testi sitten siihen. No niin, testaan tätä. Ja tässä on tämmönen, kattokaa tätä. Oletko oikein nähnyt tämmöistä hommaa? Eikä täällä näkyy tämä, mikähän tämä nimi nyt on? No kumminkin tämä, no kudoksiksi näitä monesti sanotaan, mutta niin kuin tämä tukirakenne täällä, missä on näitä, tämmöinen niin kuin rautaverkko, mikä tuolla on, niin tulee tätä läpi. En ole koskaan ennen tämmöistä kuin nähnyt. Mikä ihme renkaat nämä edes oli? Bridgestone oikein. Mielenkiintoista. Noransa kakkonen. Ivo. Justiisa. No, näitä renkaita mä en kyllä suosittele kellekään. Tai ei kyllä varmaan saakaan. Tai ei varmaan saanut enää aikoihin. No juu, katsotaan tämä nyt vielä. Juu, ei tämäkään ole yhtään kierrossa. Täällä nyt on vähän enemmän. 20 ja 5. Mutta tämäkin menee ihan toleranssin sisään. Että tuokaan ei vaikuttanut siihen täryttämiseen vielä mitenkään. Eli se johtuu vaan kerta kaikkiaan tästä se täryytys. Koska tuo rengas oli vaan niin pilalla. Juu, semmoista. No joo, tämmönen testi nyt oli tällä kertaa. Ei ollut ihan sitä, mitä lähdin hakemaan. Eli mä olisin halunnut nähdä, että miten paljon olisi tarvittu epätasapainoa siihen, että alkaa täryttää noin 80 vauhissa. 80 nopeudessa. Mutta no, se olikin kudosvaurio siinä renkaassa, mistä se johtui se homma. Enkä mä nyt jaksa alkaa painoja ottaa mistään renkaasta pois ja lähteä testailemaan, että missä vaiheessa se oikeasti alkaa tulemaan se ongelma. Mutta mä tiedän, että se on siinä 40 grammassa jossain siellä suurin piirtein. Ja no, jos mietitään, että tällä pystyy tasapainottaa sinne noin 2,5 grammaa, niin kuin suurin piirtein, 5 grammaa on se pienin paino, niin siinä on aika paljon toleranssia. Eli aika paljon saa olla niin kuin renkaasta tai niin kuin tulla renkaaseen sitä niin kuin epätasapainoa, että sen niin kuin oikeasti huomaa. Eli vaikka ne tasapainottaisiin 10 gramman tarkkuuteen nämä kaikki, niin sekin riittäisi kyllä aika pitkälle jo niin kuin monestikin. Mutta juu, eipä tällä kertaa tämä ihmeempiä. Morjens!